Hei! Tänään tutustumme Answer Garden-ohjelmistoon, jolla on helppo tehdä kyselyjä ja saat vastaukseksi tällaisen tägipilven sen mukaan, kuinka paljon kysymyksiä on vastattu. Tämä ohjelma on ilmainen, ilmeisesti tsekkiläis- tai sveitsiläispohjainen, ja tätä voi käyttää myös tableteilla ja puhelimilla. Luominen aloitetaan klikkaamalla plusmerkkiä. Ja kuten huomaat, tässä heti kysytään, että minkälaisen kysymyksen haluat tehdä. Laitetaanpa ajankohtainen kysymys paikalle. Tässä annetaan heti vinkkejä, että jos haluat yksinkertaisen kysymyksen, suoraan kirjoitat vain kysymyksen ja menes alaosaan ja laitat, että luo. Mutta tässä on myös tällaisia vaihtoehtoja, että esimerkiksi tämä ensimmäinen aivomyrsky, niin tässä sanotaan, että vastaaja voi antaa kuinka monta vastausta tahansa. Eli klikata vaikka 50 kertaa, että Taimaassa, jos äiti tätä kysyisi, tai luokkahuone, että vain yhden kerran voi vastata samaan kysymykseen tai saman vastauksen antaa yhdellä kertaa. Ja sitten tässä on myös tämä locked esimerkiksi, kun sinä olet päättänyt, että tämä kysymys ei ole enää avoin, niin sinä voit sitten sen lukita. Ja tässä on, että kuinka pitkän vastauksen voi antaa. Ja laitetaanpa tähän sitten tuo adminin salasana, että minä pääsen myös sitä muokkaamaan. Ja sitten, jos haluat sähköpostin tiedon siitä, kun kysymyksiä on vastannut, niin tähän laitetaan sähköpostiosoite. Ja en halua uutiskirjettä ja spam filter pannaan, että se on pois, kun sitä esitetään. Ja sitten tähän voidaan panna, että missä paikassa on, että jos haluaa katsoa vaikka, että olen käymässä Rovaniemellä, että kuinka monta siellä on tämmöistä kyselyä päällä, mutta sen voi laittaa myös piilotetuksi. Sitten vaan luodaan. Nyt mulla on kylläkin päällä, kuten huomaatte, että minulla on siinä päällä lukitus, niin nyt sitä pitäisi päässä muokkaamaan. Tämä jäi minulla lukituksi tästä tämä kysymys, niin minun pitää mennä tuonne admin-sivulle ja laittaa se johonkin vaihtoehtoon. Laitetaan tuohon, että vain yksi vastaus. Ja jatketaan tekemistä. Ja tähän voi laittaa, jos haluaa, niin vaihtoehtoja vastauksia. Itse, että mitä vastauksia sinä haluat, että ne vastaavat, sitten ne napsaat tätä minä vastasin. Tai tämän pystyy myös laittamaan suoraan, että tämä jaetaan eteenpäin tämä sivu, että sitten täällä on valmiina Facebookissa, Twitterissä ja kaikennäköisissä paikoissa. Täällä on myös että tämän voi viedä eri versioina. Esimerkiksi, että mitä vastauksia saa, niin ne voi jakaa Twitterissä. Ja tällä voi myös suoraan tehdä QR-koodin, joka on erittäin näppärä. Mutta käytetäänpä nyt share-juttua. Ja tässä on se, joko että sinä saat sen upotettuna, esimerkiksi jos sulla on blogi tai jotain kotisivu ja muuta. Tai sitten saat tämän nettiosoitteen tästä. Ja se on niin helppoa. Ja sitten se on siinä se sinun kysymys. Ja sitten kun sinä lähetät tämän osoitteen jollekin, vaikka pannaan Facebookiin, niin sieltä kun niitä vastauksia tulee, niin kuten me laitettiin, niin ne tulee minun sähköpostiin ne vastaukset. Ja ihmiset voi nyt itse kirjoittaa niitä vastauksia ja tuosta näkee 20 merkkiä. Kokeilkaa ja ihastukaa. Kun olet saanut vastauksia sen mukaan, kuinka monta vastausta olet saanut samaan kysymykseen, niin fontin koko muuttuu. Tuossa näkyy, että kaukana poissa on 2 kertaa vastattu, kotona on 3 kertaa, ei mitään tietoa, töissä ja ei hiihtämässä näkyy olevan 1 kerran.
Jos minä tähän yrittäisin laittaa tätä ei mitään tietoa uudelleen painamalla Submit, niin tänne yläreunaan tulee, että voit lähettää saman vastauksen vain yhden kerran, koska se oli siellä asetuksessa. Tässä oli pikaopastus vähän lisättynä. Kiitos.